ja tänään me tehdään vähän tämmöisiä perustekniikoita ja liikesarjoja siinä ohessa. Aloitetaan ihan eka normaalilla lyönnillä tänne eteen. Otetaan se alusukissa. Hyvä leveä asento. Muistakaa, teidän käden pitäisi kääntyä siinä lyönnissä ihan vasta tällä viime hetkellä. Ja teidän lyönti tulee suurin piirtein tähän olkapääkorkeudelle. Tehdään näitä 10 yhteensä. Anna! Tuu! Set! Net! Tasot! Jasot! Go! Go! Aho! Yo! Eli moi kaikille! Eli seuraavaksi tehdään semmonen haaste, missä te teette liikesarjan ilman teidän käsitekniikoita. Eli se voi olla, jos teillä onnistuu, voitte tehdä teidän kaikki vyön liikesarjat. Eli mä nyt en esimerkiksi tammu, niin voitte katsoa, miten se menee. Näyttää meille pohjenvenytyksen. Eli tässä edetään vasenta jalkaa ja sen jalan polvi on suorana ja kantapää saisi olla kiinni lattiassa tai sitten ainakin lähellä lattiaa. Ja pitäisi tuntua pohkeessa. Tuntuuko, Eikon? Joo. Hyvä. Tämä on aika hyvä venytys, koska se toisaalta venyttää myöskin muitakin lihaksia täältä koko selästä ja sitten tarvitaan myöskin teidän käsien voimaa. Et tässä jos jaksaa pysyä 30 sekuntia tai minuutin, niin se on tosi hyvä. Tätä voi edustaa kahdella tavalla. Nyt kun polvi on suorana, niin venyy pohkeen yläosa eniten. Jos haluaa venyttää pohkeen alaosaa, niin sit sä voit päästä polveen vähän koukkuun. Mut pitää kantapää kuitenkin aika alhaalla, niin alhaalla kuin pystyt. Tuntuu nyt niinku lähellä akillesjännettä. Joo. No niin. Eli voitte tehdä, jos te jaksatte pysyä tässä asennossa, 30 sekuntia polvi suorana, sit 30 sekuntia polvi pienessä koukussa. Mutta saa totta kai pitää taukoa, jos ei kädekä.